23. luku. Pyhäkön paljastettu salaisuus. Adventtiuskon perustuksena ja vahvimpana tukipilarina oli ollut julistus: 2300 iltaa ja aamua, sitten nousee pyhäkkö taas kunniaan. Septuagintan käännös ja englantilainen kuningas Jaakon käännös kääntää kohdan: sitten pyhäkkö puhdistetaan. Nämä olivat olleet tuttuja sanoja kaikille, jotka uskoivat Herran pikaiseen tuloon, mutta Herra ei ollut tullut. Uskovat tiesivät, ettei Jumalan sana voinut raueta tyhjiin. Vian täytyi olla heidän profetian tulkinnassaan, mutta missä virhe oli? Jumala oli johtanut kansansa suuressa adventtiliikkeessä. Hän ei sallisi sen päättyvän pimeyteen ja pettymykseen, vääräksi kiihkomielisyydeksi leimattuna. Vaikka monet hylkäsivät profetallisia ajanjaksoja koskevat laskelmansa ja kielsivät niihin perustuvan sanoman, toiset eivät halunneet kieltää Raamatun ja Jumalan hengen tukemia uskon kokemuksia. Heidän velvollisuutensa oli pitää kiinni löydetyistä totuuksista. Hartaasti rukoillen he tutkivat Raamattua huomatakseen erehdyksensä. Koska he eivät löytäneet virheitä profeetallisista aikalaskelmista, he ryhtyivät tutkimaan tarkemmin pyhäkkökysymystä. He huomasivat, ettei Raamattu tukenut yleistä käsitystä siitä, että maa olisi pyhäkkö. Sen sijaan he löysivät täydellisen selityksen pyhäköstä, sen luonteesta, sijainnista ja palvelustoimista hebrealaiskirjeestä. Ensimmäisellä liitolla oli siis Jumalan palvelusta koskevat säädöksensä ja pyhäkkö täällä maan päällä. Pyhäkkönä oli teltta, jonka etumaisessa huoneessa oli lampun jalka, pöydät ja uhrileivät. Tätä osaa nimitettiin pyhäksi. Toisen verhon takana oli se teltan osa, josta käytettiin nimeä kaikkein pyhin. Siellä oli kultainen suitsutusalttari ja liiton arkku, joka oli kauttaaltaan kullalla päällystetty. Arkussa oli kultainen mannaa sisältävä astia ja Aaronin sauva, joka puhkesi lehteen, sekä liiton taulut. Arkun päällä olivat kerubit, kirkkauden enkelit, jotka siivillään varjosivat syntien sovituspaikkaa. Pyhäkkö oli se teltta, jonka Mooses rakensi Jumalan käskystä, korkeimman maalliseksi asunnoksi. Tehtäkö minulle pyhäkkö, niin minä asun teidän keskellänne, oli Moosekselle annettu käsky. Pyhäkkö teltta oli upea rakennelma. Esipihan lisäksi siihen kuului 2 huonetta, pyhä ja kaikkein pyhin, joiden välissä oli kaunis väliverho. Samanlainen verho sulki ensimmäisen huoneen sisäänkäynnin. Pyhässä oli etelän puolella lampunjalka 7 lamppuineen, jotka valaisivat sekä päivällä että yöllä. Pohjoisen puolella oli uhrileipäpöytä, pyhän ja kaikkein pyhimmän välissä olevan väliverhon edessä oli kultainen suitsutusalttari, jolta hyvänhajuinen savu nousi Israelin rukousten kanssa päivittäin Jumalan eteen. Kaikkein pyhimmässä oli kullalla päällystetty arkku, jossa säilytettiin 10 käskyn lakia. Arkun päällä oli kansilevy, jonka päällä oli 2 puhtaasta kullasta valmistettua kerubia. Tässä huoneessa näkyi Jumalan läsnäolo kirkkauden pilvessä kerubian välissä. Sen jälkeen, kun hebrealaiset olivat asettuneet Kanaaniin, pyhäkköteltta korvattiin Salomon temppelillä. Tämä kiinteä rakennus oli paljon suurempi, mutta sen mittasuhteet ja kalustus olivat samat. Tällaisena pyhäkkö säilyi lukuun ottamatta Danielin aikaa, jolloin se oli raunioina, kunnes roomalaiset hävittivät sen vuonna 70 jälkeen Kristuksen. Tämä ensimmäisen liiton pyhäkkö on ainoa maanpäällinen pyhäkkö, josta Raamattu kertoo. Eikö uudella liitolla sitten ole pyhäkköä? Totuuden etsijät kääntyivät jälleen hebrealaiskirjeen puoleen ja huomasivat, että nämä edellä lainatut sanat viittasivat epäsuorasti uuden liiton pyhäkköön. Ensimmäisellä liitolla oli siis Jumalan palvelusta koskevat säädöksensä ja pyhäkkö täällä maan päällä. Edellisen luvun alusta he lukivat: tulemme nyt asian ytimeen. Meillä on ylipappi, joka on asettunut taivaissa istuimelleen majesteetin valtaistuimen oikealle puolelle. Hän toimittaa palvelusta taivaan pyhäkössä,
todellisessa pyhäkköteltassa, jota ei ole pystyttänyt ihminen, vaan Herra itse. Tässä esitetään uuden liiton pyhäkkö. Ensimmäisen liiton pyhäkön rakensi Mooses. Tämän on rakentanut Herra. Ensimmäisen liiton pyhäkössä maalliset papit suorittivat palvelusta. Tässä pyhäkössä Kristus, meidän suuri ylimmäinen pappimme, tekee pappispalvelusta Jumalan oikealla puolella. Ensimmäinen pyhäkkö oli maan päällä, toinen on taivaassa. Mooseksen rakentama pyhäkköteltta rakennettiin mallin mukaan. Herra käski, tehkää telttamaja ja kaikki sen varusteet tarkoin sen mallin mukaan, jonka minä sinulle näytän. Pidä huoli siitä, että teet kaiken sen esikuvan mukaan, jonka sait nähdä vuorella. Ensimmäinen pyhäkkö kuvaa nykyistä aikaa. Lahjoja ja uhreja kyllä tuodaan. Sen pyhät huoneet olivat taivaan todellisen pyhäkön kuva. Papit palvelivat siinä, mikä on kuitenkin vain taivaallisen palveluksen kuva ja varjo. Kristus ei mennytkään ihmiskäsin tehtyyn pyhäkköön, joka on vain todellisen pyhäkön kuva, vaan itse taivaaseen, ollakseen nyt Jumalan edessä puhumassa meidän puolestamme. Taivaassa on se suuri alkuperäinen pyhäkkö, jonka jäljennöksen Mooses rakensi. Maallisen pyhäkköteltan loisto heijasti sen taivaallisen temppelin kirkkautta, jossa Kristus suorittaa pappispalvelusta hyväksemme Jumalan valtaistuimen edessä. Maallinen pyhäkkö toimituksineen opetti tärkeitä totuuksia taivaallisesta pyhäköstä ja ihmisen lunastuksesta. Maallisen pyhäkön 2 huonetta kuvasi taivaallisen temppelin pyhiä osastoja. Johannes sai näyssä katsoa Jumalan temppeliä taivaassa. Hän näki, miten valtaistuimen edessä oli 7 soihtua. Hän näki enkelin, jolla oli kädessään kultainen suitsutusastia. Hänelle annettiin paljon suitsuketta, jotta hän valtaistuimen edessä olevalla kultaisella alttarilla liittäisi suitsutusuhrin kaikkien pyhien rukouksiin. Tässä profeetta katseli taivaallisen pyhäkön ensimmäistä osastoa. Siellä hän näki 7 soihtua ja kultaisen alttarin, joita maallisessa pyhäkössä vastasivat kultainen lamppu ja suitsutusalttari. Sitten taivaassa avattiin Jumalan temppeli, ja hän sai katsoa sisäpuolisen väliverhon taakse kaikkein pyhimpään. Siellä näkyi liiton arkku, jota Mooseksen pyhäkössä edusti Jumalan lain säilytyspaikaksi valmistettu arkku. Näin ne, jotka tutkivat asiaa, löysivät todisteita taivaallisen pyhäkön olemassaolosta. Johannes todistaa, että hän näki sen taivaassa. Taivaan temppelissä, kaikkein pyhimmässä, on Jumalan laki. Sitä säilytetään arkussa, jonka edessä Kristus vetoaa verensä syntisen puolesta. Tämä kuvaa oikeudenmukaisuuden yhtymistä armoon, lunastussuunnitelmassa, joka täyttää koko taivaan ihmetyksellä. Tässä on armon salaisuus, johon enkelitkin haluavat luoda silmäyksen, että Jumala voi olla oikeudenmukainen vanhurskauttaessaan katuvan syntisen, että Kristus saattoi alentua nostamaan lukemattoman joukon ihmisiä perikadosta ja pukemaan heidät oman vanhurskautensa tahrattomiin vaatteisiin. Sakaria sanoo Kristuksesta ihmisen välittäjänä: hän on rakentava Herran temppelin. Hän saa osakseen kunniaa ja hän istuu ja hallitsee valtaistuimellaan. Pappi on seisova hänen valtaistumensa vieressä. Yksimielisinä he toimivat toinen toisensa rinnalla. Hän on rakentava Herran temppelin. Uhrinsa ja välitystyönsä vuoksi Kristus on Jumalan seurakunnan perustus ja rakentaja, kulmakivi. Hän liittää koko rakennuksen yhteen niin, että se kasvaa Herran pyhäksi temppeliksi. Hän saa osakseen kunniaa. Lunastettujen lauluna tulee olemaan hänelle, joka rakastaa meitä ja on verellään vapauttanut meidät synneistämme, hänelle kunnia ja valta aina ja ikuisesti. Hän istuu ja hallitsee valtaistuimellaan. Pappi on seisova hänen valtaistuimensa vieressä. Kirkkauden valtakunta ei ole vielä tullut. Vasta kun hänen välitystyönsä päättyy, Jumala antaa hänelle valtakunnan, jolla ei ole loppua. Pappina Kristus istuu nyt Isän kanssa valtaistuimellansa. Valtaistuimella on hän, joka kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Häntä on koeteltu kaikessa samalla tavoin kuin meitäkin koetellaan. Hän vain ei langennut syntiin, jotta hän kykenee auttamaan niitä, joita koetellaan.
Haavoitetut kädet, puhkaistu kylki ja lävistetyt jalat puhuvat langenneen ihmisen puolesta, jonka pelastus ostettiin kalliilla hinnalla. Yksimielisinä he toimivat toinen toisensa rinnalla. Isän rakkaus on pelastuksen lähde langenneelle ihmiskunnalle. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, rakastaahan Isä itse teitä. Jumala itse teki Kristuksessa sovinnon maailman kanssa. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa. Todellinen pyhäkköteltta taivaassa on uuden liiton pyhäkkö. Kristuksen kuollessa vertauskuvallinen palvelus päättyi. Koska Danielin kirjan 8.14 toteutuu uuden liiton aikana, siinä mainitun pyhäkön täytyy olla uuden liiton pyhäkkö. Siksi ennustus niin kauan, että 2300 iltaa ja aamua on kulunut, sitten nousee pyhäkkö taas kunniaan, viittaa taivaan pyhäkköön. Mutta mitä tarkoittaa pyhäkön puhdistaminen? Voiko taivaassa olla mitään puhdistettavaa? Hebrealaiskirjan 9. luku kertoo selvästi sekä maallisen että taivaallisen temppelin puhdistamisesta. Lain mukaan melkein kaikki puhdistetaan verellä, eikä anteeksianto ole mahdollinen, ellei vuodateta uhriverta. Kun siis taivaan todellisuuden kuvat on näin puhdistettava, tulee itse todellisuus puhdistaa paremmin uhrein, nimittäin Kristuksen kalliilla verellä. Todellisessa palveluksessa puhdistaminen on suoritettava Kristuksen verellä. Anteeksianto ei ole mahdollinen, ellei vuodateta uhriverta. Kysymys on anteeksi antamisesta, eli synnin poistamisesta. Mutta miten taivaan pyhäkössä voi olla syntiä? Se voidaan selvittää vertauskuvallisen palveluksen pohjalta, sillä maallisten pappien palvelus on kuitenkin vain taivaallisen palveluksen kuva ja varjo. Palvelus maallisessa pyhäkössä jakaantui 2 osaan. Papit palvelivat joka päivä pyhässä, kun taas ylipappi suoritti kerran vuodessa kaikkein pyhimmässä erityisen sovitustyön pyhäkön puhdistamiseksi. Katuvat syntiset toivat päivittäin uhrinsa, asettivat kätensä sen päälle, tunnustivat syntinsä ja kuvannollisesti siirsivät ne viattomaan uhriin. Sitten eläin teurastettiin. Veressä on elävän olennon elämän voima. Jumalan rikottu laki vaati rikkojan hengen. Veren, joka kuvasi syyllisyytensä uhriin siirtäneen syntisen elämää, pappi vei pyhään ja pirskotti väliverhon edessä. Väliverhon takana oli laki, jonka syntinen oli rikkonut. Näin synti siirrettiin kuvannollisesti pyhäkköön. Joissakin tapauksissa verta ei viety pyhään, vaan pappi söi lihan. Molemmat seremoniat kuvasivat synnin siirtämistä katuvasta syntisestä pyhäkköön. Tämä työ jatkui läpi vuoden. Näin Israelin synnit siirrettiin pyhäkköön, ja niiden poistamiseksi oli suoritettava erityinen seremonia. Kerran vuodessa, suurena sovituspäivänä, pappi meni kaikkein pyhimpään puhdistaakseen pyhäkön. Paikalle tuotiin 2 vuohipukkia, ja niistä heitettiin arpaa siitä, kumpi pukeista kuuluu Herralle ja kumpi Asaselille. Herralle tuleva pukki teurastettiin kansan syntiuhriksi, ja papin piti viedä sen verta väliverhon taakse ja pirskottaa sitä liitonarkun kanteen ja eteen. Lisäksi verta pirskotettiin väliverhon edessä olevalle suitsutusalttarille. Kun Aaron on ottanut ja saattanut päätökseen pyhäkön, pyhäkköteltan ja alttarin puhdistusmenot, hän tuokoon esiin elävän pukin, asettakoon molemmat kätensä eläimen pään päälle ja tunnustakoon siinä israelilaisten kaikki synnit, kaikki pahat teot ja rikkomukset, joihin israelilaiset ovat syyllistyneet. Näin hän pankoon ne pukin kannettaviksi ja lähettäköön sen sitten tehtävään määrätyn miehen ajamana autiomaahan. Pukki saa kantaa kaikki heidän syntinsä asumattomille seuduille. Asaselin pukki ei enää palannut Israelin leiriin. Seremonian tarkoituksena oli tähdentää israelilaisille Jumalan pyhyyttä ja hänen vihansa syntiä kohtaan. Jokaisen tuli kurittaa itseään paastolla tämän sovitustyön aikana. Kaikki työt oli lopetettava ja Israelin oli vietettävä päivä rukoillen, paastoten ja tutkistellen itseään.
Syntisen paikalle hyväksyttiin sijainen, mutta uhrin veri ei hävittänyt syntiä, vaan se siirrettiin pyhäkköön. Uhraamalla verta syntinen tunnusti lain arvovallan ja oman syyllisyytensä sekä ilmaisi uskonsa tulevaan lunastajaan, mutta vielä hän ei ollut kokonaan vapaa lain tuomiosta. Sovituspäivänä ylipappi otettuaan vastaan seurakunnan uhrin meni kaikkein pyhimpään. Hän pirskotti uhrin verta liitonarkun kannelle suoraan lain yläpuolelle, tyydyttääkseen sen vaatimukset. Sitten hän välittäjänä otti synnit ja vei ne ulos pyhäköstä. Asettaen kätensä Azazelin pukin päälle, hän kuvaannollisesti siirsi synnit sille. Sitten pukki vei ne pois, ja niitä pidettiin lopullisesti kansasta poistettuna. Maallisen pyhäkön vertauskuvallinen palvelus toteutuu taivaallisessa pyhäkössä. Noustuaan taivaaseen vapahtajamme aloitti työnsä ylipappina. Kristus ei mennytkään ihmiskäsin tehtyyn pyhäkköön, joka on vain todellisen pyhäkön kuva, vaan itse taivaaseen, ollakseen nyt Jumalan edessä puhumassa meidän puolestamme. Pappien palvelus ensimmäisessä osastossa, sen väliverhon sisäpuolella, joka erotti pyhän esipihasta, kuvaa työtä, jonka Kristus aloitti noustuaan taivaaseen. Jokapäiväistä palvelusta suorittava pappi toi Jumalan eteen syntiuhrin veren sekä suitsukkeen, joka kohosi ylös Israelin rukousten kanssa. Samoin Kristus vetosi Isän edessä verensä ansioihin syntisten puolesta ja esitti hänelle katuvien uskovien rukoukset oman vanhurskautensa tuoksun kera. Tällaista palvelusta suoritettiin taivaan pyhäkön ensimmäisessä osassa. Sinne opetuslapset seurasivat Kristusta uskossa, kun hän nousi taivaaseen. Sinne keskittyy heidän toivonsa. Se toivo on elämämme ankkuri, luja ja varma. Se ulottuu väliverhon tuolle puolen. Sinne Jeesus meidän edelläkävijänämme meni, kun hän oli tullut ylipapiksi. Hän ei ole tuonut uhrina pukkien eikä sonnien verta. Hän on uhrannut oman verensä. Näin hän on kertakaikkisesti täyttänyt tehtävänsä, astutunut sisään kaikkein pyhimpään ja hankkinut meille ikiajoiksi lunastuksen. 18 vuosisataa tämä työ jatkui pyhäkön ensimmäisessä osassa. Kristuksen veri takasi katuville uskoville Isän anteeksiannon ja hyväksynnän, mutta heidän syntinsä jäivät vielä taivaan kirjoihin. Vertauskuvallisessa palveluksessa suoritettiin sovitus- ja puhdistustyö vuoden lopussa, ja samalla tavalla Kristuksen työ ihmisten hyväksi päättyy erityiseen puhdistustyöhön synnin poistamiseksi pyhäköstä. Tämä puhdistustyö alkoi 2300 päivän päättyessä. Silloin meidän ylipappimme astui kaikkein pyhimpään puhdistaakseen pyhäkön. Uudessa liitossa katuvan synnit pannaan uskossa Kristuksen päälle ja siirretään tosiasiallisesti taivaan pyhäkköön. Ja kuten vertauskuvallisessa palveluksessa maallinen pyhäkö puhdistettiin poistamalla sitä saastuttavat synnit, niin taivaallisen pyhäkön todellinen puhdistus tapahtuu poistamalla eli pyyhkimällä pois sinne kirjatut synnit. Mutta ennen kuin ne voidaan tehdä, ja ennen kuin se voidaan tehdä, on tutkittava taivaan kirjat ja ratkaistava, ketkä ovat katumuksen ja Kristukseen kohdistuvan uskonsa perusteella oikeutettuja osallistumaan sovituksen siunauksista. Siksi pyhäkön puhdistamiseen liittyy tutkiminen ja tuomio ennen Kristuksen tuloa, sillä kun hän tulee, hän antaa jokaiselle tekojensa mukaan. Näin profeetallisen sanan valoa seuranneet näkivät, että Kristus sen sijaan, että olisi tullut maan päälle 2300 päivän päättyessä vuonna 1844, menikin taivaallisen pyhäkön kaikkein pyhimpään suorittamaan sovitustyön viimeistä osaa tulonsa edellä. Kun Kristus verensä ansiolla poistaa kansansa synnit taivaallisesta pyhäköstä palvelustyönsä lopussa, hän asettaa ne saatanan päälle, jonka täytyy kärsiä lopullinen rangaistus. Azazelin pukki vietiin autioon maahan, eikä se enää koskaan palannut Israelin seurakunnan luo. Samalla tavalla saatana karkotetaan ikuisiksi ajoiksi Jumalan ja hänen kansansa luota, kun synti ja syntiset lopullisesti hävitetään, hänenkin olemassaolonsa lakkaa.